Hei kaikille! Tänään sukellamme aiheeseen, joka vaikuttaa jokaiseen yritykseen ja kuluttajaan, olitpa ostamassa, myymässä tai tuottamassa tavaroita. Puhumme arvonlisäverosta ALV:stä. Mikä se on, miksi maksamme sitä ja miten se vaikuttaa sekä yritykseesi että jokapäiväisiin ostoksiisi? Puretaanpa se osiin. ALV on vero, joka lisätään tuotteen elinkaaren jokaisessa vaiheessa, tuotannosta myyntipisteeseen asti. Olitpa valmistaja, jälleenmyyjä tai asiakas, ALV vaikuttaa tuotteen lopulliseen hintaan. ALV on vero, joka lisätään tuotteen elinkaaren jokaisessa vaiheessa, tuotannosta myyntipisteeseen asti. Olitpa valmistaja, jälleenmyyjä tai asiakas, ALV vaikuttaa tuotteen lopulliseen hintaan. Näin se toimii. Kuvittele, että olet valmistaja. Ostat raaka-aineita tuotteesi valmistamiseen. Tässä vaiheessa maksat ALV:n näistä materiaaleista. Oletetaan, että maksoit materiaaleista $100 ja ALV-kanta on 20%. Maksaisit yhteensä $120, josta $20 on ALV:ta. Kun myyt valmiin tuotteen jälleenmyyjälle, veloitat ALV:n myyntihinnasta. Oletetaan, että myyt tuotteen $200. Lisäät 20% ALV:n, joten jälleenmyyjä maksaa sinulle $240. Olet kerännyt $40 ALV:ta, mutta muista, että maksoit jo $20 ALV:ta ostaessasi raaka-aineita. Voit vähentää maksamasi $20 keräämästäsi $40, eli maksat valtiolle $20. Jälleenmyyjä puolestaan myy sen asiakkaalle ja lisää taas ALV:n. Jos jälleenmyyjä myy tuotteen $100, hän lisää 20% ALV:n, jolloin kokonaishinta on $60. Hän on kerännyt $60 ALV:ta, mutta voi vähentää maksamansa $40 sinulle valmistajalle, joten hän maksaa valtiolle $20. Jokainen yritys voi yleensä vaatia takaisin maksamansa ALV:n, mikä tarkoittaa, että lopullisen ALV:n maksaa pääasiassa loppukuluttaja. Puhutaanpa nyt ulkomaankaupasta. Jos myyt tuotteita toiseen maahan, ALV toimii eri tavalla. Kun viet tavaroita maasi ulkopuolelle, et yleensä veloita ALV:ta näistä myynneistä. Tämä johtuu siitä, että tuote kulutetaan toisessa maassa ja ALV peritään kohdemaassa, kun tuote myydään siellä. Esimerkiksi, jos olet Euroopan unionissa ja myyt tavaroita asiakkaalle Yhdysvalloissa, et lisää ALV:ta laskuusi. Kuitenkin, jos myyt toiseen EU-maahan, saatat periä ALV:n riippuen siitä, onko ostaja yritys vai yksityishenkilö. Jos asiakkaasi on yritys toisessa EU-maassa ja he antavat sinulle voimassa olevan ALV-numeron, voit myydä tavarat ilman ALV:tä. Ostaja kirjaa ALV:n omassa maassaan. Mutta jos asiakkaasi on yksityishenkilö, sinun on yleensä veloitettava ALV paikallisen verokannan mukaan. Tämä tarkoittaa, että jos myyt Saksasta ja asiakkaasi on Ranskassa, veloitat kyseisestä myynnistä Saksan ALV-kannan. Tämä johtuu siitä, että tuotteen katsotaan kulutettavan alkuperämaassasi ja siksi sovelletaan paikallista ALV:tä. On kuitenkin tärkeä poikkeus tähän sääntöön. Jos myyntisi yksityishenkilöille toisessa EU-maassa ylittää tietyn rajan, joka voi vaihdella maittain, saatat joutua rekisteröitymään ALV-velvolliseksi kyseisessä maassa ja veloittamaan heidän paikallisen ALV-kantansa. Tämä voi lisätä yritystoimintaasi monimutkaisuutta, sillä sinun on seurattava useita ALV-rekisteröintejä ja verokantoja. Positiivista kuitenkin on, että veloittamasi ALV vastaa tällöin paremmin asiakkaidesi paikallisia verovaatimuksia. Yrityksille tämä tarkoittaa, että on seurattava paitsi kotimaan myyntiä, myös kansainvälistä myyntiä. Sinun on tiedettävä, milloin veloittaa ALV, milloin voit myydä ilman ALV:tä ja kuinka kirjata ALV veroilmoituksissasi. On tärkeää pysyä ajan tasalla näistä säännöistä välttääksesi sakot ja varmistaaksesi, että yrityksesi toimii sujuvasti. Entä kuluttajat? No, sinä olet se, joka lopulta maksaa ALV:n. Se sisältyy lähes kaiken ostamasi hinnan ruoasta laitteisiin. Mutta tässä on juju. ALV-kanta voi vaihdella sen mukaan, mitä ostat ja mistä ostat. Joissakin maissa tietyt välttämättömät tuotteet, kuten ruoka- ja lastenvaatteet, voivat olla alennetun ALV-kannan piirissä tai jopa ALV-vapaita. Mutta useimpien tavaroiden ja palveluiden osalta ALV on merkittävä osa hintaa. Miksi meillä on ALV? Se on tapa, jolla hallitukset keräävät tuloja ilman, että ne verottavat suoraan tuloja. Se on laajapohjainen vero, joka varmistaa, että kaikki osallistuvat, ja se on yksi yleisimmistä veroista maailmassa. Hallitukset luottavat ALV:hen, koska sen kerääminen on suhteellisen tehokasta, ja se tarjoaa vakaan tulovirran.
Joten olpa pyörittämässä yritystä tai tekemässä ostoksia, ALV:n ymmärtäminen voi auttaa sinua hallitsemaan kustannuksia ja tekemään parempia taloudellisia päätöksiä. Ja yrittäjille ALV-velvollisuuksien ajan tasalla pitäminen on ratkaisevan tärkeää, jotta yrityksesi pysyy lainmukaisena ja vältyt yllätyksiltä. Tämä oli nopea katsaus ALV:hen. Jos koit tämän hyödylliseksi, älä unohda tykätä, jakaa ja tilata saadaksesi lisää liiketoimintavinkkejä ja näkemyksiä. Nähdään ensi kerralla.